Morjesta moi, se olisi Rossu Kossu. Joo, eli mulla olisi nyt tarkoituksena tää haaste, minkä kaveri heitti mulle tänään koulussa. Eli siihen kuuluu purkillinen brain blastereitä. Oi. Joo. Elikkäs haasteeseen, no minä nyt leikkaan nyt tässä auki, selitän kohta miksi. Nyt. Mut niin, siis haasteeseen kuuluu sellainen, että minun pitäisi olla purkillinen. Ja se on noin 13, koska Miko olisi tänne, tässä on 13. Kyllä, laskin, ja nyt tuolla on 13. No ei ihan vielä. Siellä on noin 10. Tämähän on limainen. Hui! Joo, eli kaikki pitää syödä yksitellen. Ja alle 2 minuutissa. Ja kuten kaikki varmaan tietävät, nämä ovat ihan hemmetin kirpeitä. Ja siis tää, kuka heitti mulle tän haasteen, niin se on tämä LG-mies. Käykää. Joo. Halvamakuu. Niin, siis LG-mies. Ettikää se YouTubesta ja seuratkaa sitä. Kattokaa se videota. Mulla tulee olemaan jotain aika samantyyppisiä. Todennäköisesti tullaan tekemään aika paljon yhteisiä haasteita. Koska mun luokalla tälleen. No, aukesi. Mut joo, eli tarkoitus on 2 minuuttiin 13 brain blasteria. Kaikki pitää syödä yksi kerrallaan. No, niin, me aloitin kuvaamisen tässä järkkärillä, mut sit loppuu kesken akku, niin nyt me kuvaan sit koneella, eli älkää yhtään valittako kuvan laadusta. Mut joo, mä otan tosta eka vähän juomista, ja sen jälkeen minä aloitan. No niin, joo, eli mulla on täällä 13 ihanaa kärkkiä. En kyllä ota niin pois. Ja sitten mulla on tästä tällainen hieno Lumia Clock senunttikello. Se näkyy vähän huonosti. Mutta ei anneta se haittaa. Eli tulee karkki käteen. Heti kun lähtee netistä kello käymään. 2 minuuttia. Me pistetään kännykästä tähän, mutta no joo, tehdään näin päin toiselle kädelle. Hyi kun oli maassa jotkut, en tiedä minkä takia. Joo, eli on tää liian vaikeeta. Pistetään kello käyntiin ja haaste alkaa. 13 karkkia, flame blasteria, minun sana puhua. Kaikki yksitellen ja aikaa 2 minuuttia. Alkoi nyt. On nää vakavampi kuin me muista. Vesimeloni. Se on ihan hyvä. Siellä olisi kirpeä. Tää on vaikea niellä. Mustikka. Nervut säkkaa. Mennyt. Nyt. En edes halua tietää mikä se oli. Sattuu kieleen. Kannattaa kokeilla. Muistakaa varoa tähän jotain juomista. Minuutti 25. Johon mulla tulee kiire.
Se oli siinä. Tasan 2 minuuttia. Okei, 0,8 sadasosaa yli. Se oli siinä. Purkki on tyhjä. Se oli siinä. Me haastan kaikki mut kokeile. Tätä luulis, että taas yllättävän helppo. Meillä näytetään, jos tää yhtään näkyis. No niin, jos nyt en. Liian kerkes. Joo, eli ylällä minuutti, sitten tulee sekunti sadasosa. Hei, miksi tuo jatkuu? Joo, kuitenkin. 2 minuuttia. Tää on yllättävän paha. Sanotaan. Kieli on tunneton. Suussa maistuu jännälle. Katsotaan maistuuko enää pari tuntia mitään. Joo. Ois pitänyt jättää selittely vähän vähemmän, niin ois kärnyt alle. Selitin liikaa. Niin saatan vielä ehkä tulla tekemään tän vielä nopeammin. Joo. Hei, eli kaikki nyt. Roskossu, kiittää ja kuittaa. Eli ensi video. Moro!